Tällä videolla esitellään todistetusti Euroopan nopein taimetakauto, Sivosen Samin R8. No niin Sami, Euroopan mestaruus kähinät voitettiin viime vuonna, mutta se ei teille riittänyt. Rataennätyksiä pitäisi rikkoa ja käydäänkö me läpi tää sun auto kaikki ne päivityksinä? Käydään läpi vaan. Lähdetään ihan kuule siitä liikkeelle, että minkä vuotinen R8 tää on ennen kuin se on pilattu? Tämähän on parannettu. Vuosimalli on 2006. Joo. Alkuperäisestä autostahan ei ole jäljellä muuta kuin tuulilasin kaaret ja sitten pohjakehä. Eli kaikki muuta on muutettu autossa. Ja tämä oli tehtaalta V10? Ei, tämä on ollut V8. Okei, eli te pistitte sinne retrofittinä kymppikoneen sitten. Joo, sinne tuli ensimmäinen kone, oli V10 5-litran, eli Lamborghini oma. Ja se oli vähän tämmöinen värinäherkkä ja se lohko halkesi siitä. Ja sitten päädyttiin sen jälkeen V10 5.2, eli Audi ja Lamborghinin yhteiskoneessa. Yes. Ja se 5.2 on se uudempi R8 kymppikone, eikö vaan? Joo, kyllä. Ja TFSI, tai siis FSI-moottori. Kyllä. Yes. Ja te teitte TFSIin siitä me sitten. Me tehtiin TFSIin siitä. Yes. Ennen kuin mennään konehuoneeseen sen kummemmin, niin tässähän on siis aerodynamiikan lisäksi melkein kaikki koripaneelit on niin kuin jälkituotettu ja nyt vissiin hiilikuitua on vielä enemmän kuin mitä oli aikaisemmin. Joo, eli kaikki on hiilikuitua. Katto on hiilikuitua, ovet, takakatteet, keula, siivet, kaikki on hiilikuitua. Tai nyt missä meillä menee, niin tässä kohtaa on metallia. Siinä on alkuperäistä. Pikkusen jäljellä. Miten tämä monokokkirakenne? Tässähän nyt näkyy jo täältä etukatteen alta. Meinasin sanoa konepeitto, mutta vältin kardinaalimokauksen. Näkyy, että sieltä lähtee putkikehikko tosta. Kyllä. Ja alastarolla, kun pääsin tätä vakoilemaan, niin muistaakseni myöskin tuolta ohjaamon takaa lähtee sitten putkikehikko taaksepäin. Eli käytännössä onko niin, että tästä on niinku viipaloitu kaikki etutuliseinän etupuolelta ja takatuliseinän takapuolelta Kuitsin Nevadaan ja rakennettu lintuhäkki tilalle. Joo, lintuhäkki on rakennettu, eli tämän auton saa kolmeen osaan. Ja sen idea, miksi on kolmessa osassa, on A, huollon kannalta takaa, me saadaan moottori otettuun pois kehikon kanssa suoraan. Ja sitten, että kun lähdetään Australiaan taas, niin periaatteessa, jos se merikontti laittaa, niin me saadaan tämä menee ihan normaalilla reittilennolla auto sitten levyllä, että me voidaan katkaista tämä auton paloihin, niin se on aika paljon halvempi kuljetus sitten siihen kohtaan. Ei ole rahtilentoa. Joo. Mutta aikaa toivottavasti on tällä kertaa enemmän sitten. Toivotaan. Ja mennään siihen tämän tekniikkaesittelyn jälkeen. Puhutaan aerodynamiikasta. Se on kuitenkin nyt se asia, mikä tässä ensimmäisenä pistää silmään, että on sitten kylän komeimmat spoilerit. Niin minkälaista tuotekehitystä näiden kanssa on ollut? Minkälaista apua te olette saanut niin kuin CFD-mallinnukseen? Varmaan tuulitunneli ei ole ollut käytössä, niin kerro vähän siitä prosessista, kun tämä aeropaketti on tehty. Joo, eli autohan ei ole virallisesti tuulitunnelissa ajettu, mutta virtuaalisesti on. Joo. Eli tämä on virtuaalisesti speksit annettu autosta, eli Australian kilpailusääntöjen mukaisesti. Paljonko saa olla maksimileveydessä tämä? Ja sen mukaan tämä on sitten suunniteltu 3D-mallinnuksesta ja ajettu virtuaalisesti sitten tuulitunnelissa. Ja mikä se maksimileveys on? Maksimileveys on tässä eessä 289. Se on paljon. Noin voi sanoa, että 3 metriä on tuo etusiipi. Että meillähän nyt Euroopassa ollaan ajettu sitten vähän kapeammalla siivellä, että meillä puuttuu tästä reunat. Aivan. Eli tähän tulee siis vielä jatkouloke. Paljon tämä Eurospeksin leveys sitten? Se on sitten, siitä lähtee pois, ootas nyt tuon 15 senttiä. Joo. 15 senttiä puuttuu siinä. Mutta sen vaikutus itse asiassa etu-downforceen on 20% tuolla pelkällä pienellä kikkareella tuossa reunassa niin sanotusti. No sen voi kuvitella, jos ajattelee, että paljonko tässä on niinku puhdasta virtausleveyttä tavallaan tästä auton ohitse. Niin sehän on kaikkein tehokkainta aerodynamiikkaa, mikä on tavallaan niin kuin täällä auton korin virtausmuotojen ulkopuolella. Kyllä. Kokonaan. Eli virtaus kun tulee täältä auton yli, niin sehän seuraa nyt sitten tätä takaluukun kannen. Kyllä. Linjaa tästä. Ja sitten se otetaan tällä siivellä tosta talteen ja korkeammalta tuleva virtaus ottaa sitten tänne. Ylhäältä, kyllä. Paljonko meillä on kiloja downforcea? No, kyllä se on siellä 280 km/h, niin se on siellä lähellä 5000 kiloa sitten.
kokonaisuus, kun kaikki on maksimi ääriasennoille käännetty. Sitten pitää muistaa, että siivet on käännettäviä, eli kun ne käännetään ihan tappiin, niin se on niin kuin maksimi, mikä sieltä saadaan ulos, ja se on itse asiassa ihan järkyttävän kova rasitus sitten alustalle ja renkaille. Voi ajaa tunnelin katossa, jos... No periaatteessa kyllä laskennallisesti aika helpostikin. Joo, kyllä. Paljon meillä on auton kokonaismassa? Kokonaismassa on siellä 1300 kilon päällä. Yes. Puhutaan seuraavaksi vaikka tästä alustapuolesta. Niin saataisiko me tuota etukatetta sen verran raotettua tosta? Eli nyt on sitten semmoista teknologiaa, mikä on Formula 1:ssäkin pännätty jo 90-luvulla, eli aktiivijousitus. Kyllä. Täällä on varsinaiset iskuvaimentimet ja sitten on niin sanottu third member, eli kolmas iskari. Niin miten tämä himmeli oikein toimii ja mitä täällä saavutetaan? Perusperiaate on tällä, että tämä kolmas elementti ottaa nyt tämän koko aerokuorman vastaan. Eli iskarit ja jouset toimii tuolla koko aika niin kuin optiimialueella, vaikka sinne työnnetään se 5000 kiloa. Painoa. Eli se tavallaan ottaa sen koko kuormituksen vastaan ja se on aktiivinen vielä. Eli meillä on laaserit täällä etukulmassa ja takakulmassa, eli se seuraa sitä auton korkeutta ja se jäykistää sitä. Eli siellä on prosessori, joka laskee koko aika sen auton niin kuin tavallaan kulmaa, että miten se käyttäytyy. Paljon tulee aeropainetta, paljon tulee jarrutuspainetta, kiihdytyspainetta, niin se koko aika reagoi siihen. Ja nyt on pakko kysyä, heitän sut pikkusen junan alle, kun mä olin Alastarolla näkemässä montako kierrosta te niin kuin 10 tunnin ajopäivän aikana saatte aikaiseksi, niin miten ihmeessä te saatte tommosen kompleksisen alustasetupin niin kuin säätöihin, koska kun puhutaan tietokoneohjatusta aktiivijousituksesta, niin parametreja on ihan pikkusen paljon. Joo, ja me ollaan sitten käytetty apua tuolta Australiasta, eli me ollaan tehty TTS:n kanssa yhteistyötä siinä, niin me lähdetään data sinne, eli se lukee sen siellä ja tekee parametrimuutokset ja sitten tulee mulla on 7-portainen säätö tuolla ratissa ja sitten lähdetään hakemaan, eli periaatteessa me ajetaan testiä jo Alastarossa, niin me ajetaan siellä se 10 tunnissa se 10 kierrosta noin suurin piirtein ja haetaan ne perussäädöt sinne sitten siinä aikana. Eli koko aika dataa luetaan sieltä, miten se auto käyttäytyy siinä ajaessa. Sitten lähetetään eteenpäin, sieltä tulee softa, joka lyödään taas purkkiin kiinni, ja taas lähdetään katsoa, että miten se käyttäytyy. Hermoja vaativa laji. Ajaminen on jäänyt aika pienelle tässä leikissä nykyään. Kyllä, joo. Se on huomattu. Mutta se on hyvä, että on kuitenkin ulkopuolisia apuja. Ja vielä toisella aikavyöhykkeellä, niin se tulee seuraavaksi aamuksi sopivasti no, on, se onneksi... säätö sieltä, jos on 2-päiväinen eventti vaikka. Kyllä. Mitäs muuta täällä keula tuhdolla? Täällä on nyt pieni jäähdytinkenno, niin mitäs virkaa tämä hoitaa? Eli tämä jäähdytin tässä hoitaa moottorijäähdytyksen. Sitten siinä on vielä ohjaustehostimelle oma jäähdytin sitten tuossa nielussa sisällä. Ja tämä on GT3 spekseen mukainen tämä jäähdytinjärjestelmä, eli tämä on kopioitu sieltä. Ja GT3 R-kasissa ei ole 1500 hevosvoimaa moottoriteho. Ei olekaan. Mutta koska teidän ajoaika on niin lyhyt, niin tämä jäähdytysjärjestelmä riittää. Kyllä. Tämähän näyttää siis niin kuin mun silmään turboautokäyttöön aivan holtittoman alimitoteltulta. No joo, ja sitten tässä on vielä se, että meillä ei ole flektiä tässä ollenkaan. Joo. Eli paikallaan sitä nyt ei ihan hirveän pitkään voi pitää käynnissä, mutta toi nielu tuossa eessä, että kun sä ajat sen koko aika, niin se ei mene niin hirveätä kyytiä ilmaa sieltä, että me kokeiltiin käyttää ropelleita siellä, mutta ne menee palasiksi. Sieltä tulee niin kova se voima, eli se vääntää ne kaikki siivet sieltä ja se menee rikki. Mites tukivarret? Onko nämä GT-auton sukua vai onko omaa tuotekehitystä? Kaikki on omaa. Joo. Kaikki on omaa. Eli täällä on kiinnityspistepaikat muutettu. Kaikki muut, paitsi lukuun ottamatta tätä ylimmäistä, eli se on alkuperässä. Muuten on eri kohdat. Okei, ja silloin haettu kallistuskeskiötä, ohjausdynamiikkaa. Kyllä, silloin on haettu nimenomaan muutosta sinne keulan niin kuin säätöihin ja siihen, että siellä on enemmän tilaa, että normaalisti aika paljon ahtaa pitää etuosa tuossa alkuperäisessä. Ja sitten tässä on jouduttu tekemään vielä leikkuu tänne kulmaan, eli kun ajetaan isommalla pyörällä, pyörä ei mahtunut kääntyä, niin silloin se piti leikata vielä vähän taustaseinääkin pikkasen. No niin, sitten ollaan voiman lähteellä. Kyllä.
Eli kerropas lyhyesti tarinan kaari. Te olette rikkonut näitä ihan muutaman. Muutama on mennyt rikki. Joo. Olisiko, no vielä pystytään alle 10 kappaleessa. Mitkä on ollut isoimmat kehityshaasteet tämän moottorin kanssa? Ja nykyspeksissä 1500 heppaa moottoriteho. Kyllä. Varsin maltillisella lahtopaineella. Vääntö jotain ihan posketonta. Rajoitettu sinne 1500. Joo. Kerro prosessista. Mitä on opittu matkalla? No matkalla opittu se, että turhaa vääntää kaikkia ruuveja tappiasti. Eli se on niinku, ongelmaksi tulee myös se, että et sä pysty välittämään sitä tiehen. Eli meillä on kyllä niin sanottu luistoistojärjestelmä tässä, mutta se ei kerkeä niin nopeita reagoimaan sitten. Että meillä on vähän ekussa kapasiteettipulaa, eli se on vähän tapissa vielä siinä, niin se tulee vähän jälkiviiveenä sitten. Että tavallaan se kerkeä jo pyöräyttää pyörää ennen kuin se nappaa kiinni sitten siinä. Että ja helpottaa sitä aika paljon, kun vähän ottaa tehoa alemmaksi sieltä. Käydään moottorin sisuskalut silleen nopeasti läpi. 5,2 litraa on edelleen iskutilavuus. Kyllä. Onko siellä auton alkuperäinen kampiakseli? Onko pillettiä? Alkuperäinen kampiakseli. Se riittää ja riittää. Kestää. Kyllä. Joo, kyllä. Sitten männät ja kiertokanget, minkälaista kamaa? Hyvä kysymys. Henkka, kenen männät meillä nyt on? JM. JE. JE ja peivit on? Peivit on Arrovilla. Arrovit, joo. Ja vähän mitä milloinkin sit sattuu tulemaan, kun moottoreita rakennetaan. Niin. Kyllä, ja on vähän yritetty hakea, että kun niitä moottoreita kun on tuhoutunut, niin sitten on yritetty katsoa vähän, että löytyisikö jostain vielä vähän parempaa. Että pääsääntöisesti meillä niinku tuhon on aiheuttanut nakutus sieltä, eli se on ollut vähän turhaa herkällä. Ja sitten taas ei ole löytynyt syytä, että mikä on ollut. Sekin on ollut, että kerran on ollut laakerivikaa, tai itse asiassa kaksi kertaa peräkkäitä, ja sitten sen aiheuttamana niin ruvettiin jo pähkäille, että onko vääntynyt jotain, onko joku mennyt solmuun, kaikki speksattiin, mitattiin, suoristettiin. Et se on ollut aina vähän joka kerta, kun ei ole sama vika ollut niin kuin tuhon syy, että se olisi pystynyt niin kuin pelkällä osanvaihdolla tekemään. Niin se on semmoinen jatkuva tuotekehitys ollut periaatteessa. Niin sen kuuluu 1500 hevosvoimaisen kilpamoottorin kanssa tietysti ollakin. Että eihän se oletus ole, että tällä ajetaan 3 kautta avaamatta ja vaihdetaan vaan öljyjä. Joo, että sanotaan näin, että kausi on erittäin hyvä saavutus, jos pystytään vetämään nippuun. Sormet ristiin, jos tänä ristiin. Vuonna. Kyllä. Mites sitten yläkerta? Venttiilikoneisto, nokka-akselit. Itse asiassa ei se varmaan huono, jos Henkka kertoo. Onko? Tuu tänne vaan. Tuu. No nyt saatiin Henkka kertomaan sit moottorin sielun elämästä vielä syvemmin. Eli sä huutelit tosta, että GT3 sitä ja Lamborghini tätä, niin otetaan uusiksi. Joo, eli kansina meillä on siis Lamborghinin kannet. Ne on GT3-moottorista. Siellä ei ole imupuolella pyöränläppiä niin kuin siviili R8 koneessa olisi. Pitäisi teoriassa virrata vähän paremmin, kun ei ole mitään teräviä kulmia siellä eikä niitä läppien paikkoja. Kannet on portattu. Nokka-akseleen siellä käytetään niitä GT3-nokkia, koska siviili V10 nokka-akselit ei ole symmetriset bänkkien kesken. Eli siellä on, olikohan siellä nyt 18 astetta heittoa melkein. Imunokassa ja pakonokassa, en muista, mutta ne ei ole symmetriset joka tapauksessa, niin noin pakolämmöt ja pakopaineet sitten ei ole myöskään symmetriset, niin ahtimet ei toimi puolien kesken samalla tavalla. Ja mites ne GT3-nokka-akselit on niinku turboahtimien kanssa sitten toiminut, että se on kuitenkin vapaasti hengittävä moottori, mistä ne on kotoisin. Joo, vapari moottori, mistä ne on kotoisin, mutta se paranti kyllä pakopuolen toimintaa, että imupuolelle varmaan voisi löytyä optimaalisempikin profiili nokkaa, mutta pakopuolella meillä on lähinnä se ongelma, että se pitäisi saada vieläkin virtaamaan paremmin. Ja sehän siinä tietysti on vapaasti hengittävän tai mekaanisen ahdetun moottorin nokka on erilainen kuin turboahdetun moottorin nokka-akseli. Ja tästä on ollut keskustelua myöskin, että te toivoisitte vielä turboahtimilta parempaa. Joo, läpivirtauskykyä, että se liittyy siihen samaan. Edelleen tarvittaisiin varmaan isompi turbiini. Kompuran kokoa ei tarvitse kasvattaa merkittävästi, mutta se turbiini saisi olla isompi. Joo, vieläkin. Kyllä. Kyllä. Tai paremmin virtaava ainakin sitten, jos ei suurempi, niin. Mutta fysiikan lakeja tietysti ei voida muuttaa, niin se on melkein pakko olla suurempi. Joo. Tuleeko moottorista mieleen jotakin muuta, mitä mä en ole osannut kysyä, mikä voisi olla
nörtteilyn arvosta. Meillä on käytössä toi vesiväliäähytyssysteemi. Joo. Poistoa meidän täytyy parantaa. Meillä on vesiväliäähykennot tässä ovien takana molemmin puolin. Ja sitten meillä on 18 litran säiliö, se on tuolla moottorin edessä. Ja meillä on ollut siellä semmoinen laminovan kenno siellä sisällä. Tuohon tulee noi letkut, siihen tulee vielä pikaliittimet, niin me saadaan sitten teollisuusjäähdyttimellä vedettyä aina ennen radalle lähtöä, niin vedet nolla-asteiseksi ja saadaan imulemmat hyvin kuriin sitten. Montaks kierrosta tämä jäähdytysjärjestelmä teille sallii kuumana kesäpäivänä? No kyllä ne 5 kierroksen jälkeen alkaa olemaan vedet yli 60 asteiset, että silloin se on lähellä 60 imuilman lämpökin jo. Että joo. Se alkaa aiheuttaa murhetta sitten jo. Hyvä. Mitäs sitten? Voimansiirtopuoli. Niin, voimansiirto varmaan. Niin. Haluatko sä Sami tulla siihen vai? Siitäkin, kun se on sen speksejä. No niin, hyvä. Sopii. Eli teillä on uutta vaihteistotekniikkaa nyt sitten tälle kaudelle. Se on Hollingerin valmistava Bolt on Aski Lamboon kautta R8. Ei tarvii mitään adaptereita. Onko auton ainoa osa, mikä oli Bolton? Todennäköisesti. Todennäköisesti, ja toki ei meidän runkoon ole Bolton, se on vaan moottorin Bolton, mutta me on tehty siihen uudet kannakkeet. Peräpäähän aski on tuettu niin kuin tältä kohdalta siitä kehäpulteista runkoon, ja peräpäässä on omat kannakkeet vielä. Ja sitten tuohon vaihteistoon tulee nyt uutena sit kiinni noi iskunvaimentimet vielä, koska toi on niin paljon korkeampi toi vaihteisto kuin vanha, että oli pakko muokata sitten runkoa sen verran. No, putkirunko onneksi pystyy muokkaamaan. Joo, konstruktiota aika helposti. Kohtalaisen helppo. Niin. Mitä te olette konkreettisesti saavuttanut nyt tällä vaihteistovaihdolla? Oliko se puhtaasti niin kuin auton painoon liittyvä asia vai onko siinä myöskin muita etuja? Toivotaan, että se olisi nopeampi. Siinä on enemmän tehon kestoa tai voiman kestoa, väännön kestoa. Ja onhan se yli 20 kiloa kevyempi kuin vanha vaihteisto. Et vanhalla vaihteistolla meillä oli semmoinen, ei se ongelma ollut, mutta niin kun nelos- ja vitosvaihteiden rattaiden kärjet, niihin tuli palo jälkeen, että se kertoo, että kuori joustaa. Mutta ei se kesti kyllä hyvin sen rääkin, mutta toivotaan, että tämä kestäisi vielä enemmän, että meillähän on noilla nokilla rajoitettu väännön tuottoa merkittävästi, niin nyt sitä vääntöä voisi sit vapauttaa käyttöön lisää, jos tarve vaatii, kun vaihteisto ei ole rajoittava tekijä. Aivan. Mites tasauspyörästä? No se on helpommin säädettävissä ainakin, että siellä on ihan levylukko, Hollingerin tekemä sekin, ja se on hyvinkin helpposäätöinen, se aukeaa tuolta vasemmalta kyljeltä. Tarviiko siinä ottaa yksi pultti pois ja yksi Seegeri-rengas pois ja sitten sen saa purettua sieltä kyljestä. Ilman, että tarvii vaihteistoa purkaa irti autosta. Joo. Sen säätö on helpompi. Ja sitten siellä on ilmeisesti vaihteiston jäähdytyskenno tuossa pikkuinen kyllä, vielä. Kyllä. Olette kokenut, että näilläkin kierrosmäärillä vielä vaihteistoöljyä halutaan jäähdyttää? Joo, kyllä. Kyllä se lämpenee kyllä aika voimakkaasti. Että nyt meillä pitäisi olla tarkempi mittaus vielä, mitä aikaisemmassa vaihteistossa oli sille lämpötilalle. Nähdään oikeasti realistisesti, mitä ne on. Ja toivotaan, että tuo kenno riittää. Paineilmasäiliö siirrettiin tuohon lähemmäs, että tulisi vähemmän painehäviöä sitten solenoidille. Ei ole niin pitkää pätkää letkua, kun aikaisemmin säiliö oli tuolla moottorin edessä myöskin. Niin nyt se on lähempänä sitten solenoidia. On hirvittävä määrä pieniä detailiasioita, mitä ei ulkopuolelta katsottuna voisi pitää niin kuin mitenkään merkityksellisinä, mutta paineilmaletkun pituus vaikuttaa vaihteiston toimintaan. Kyllä, niin. Kyllä. Uskomatonta. Mä rupesin kyselemään tästä rungon putkimateriaalista, että onko se kromimolybdeenia. Ei ollut, mutta nimihirviö oli semmoinen, että en sitä lähde toistamaan. Eli mikä tämä aine oli? Eli se on SSABn valmistama putki Dokol R8 mallinimeltään, ja se on vahvempaa kuin kromoputki. Se on saumallinen teräsputki, ohut seinämä. Ja
se ei mene poikki, se taipuu. Se, jos tulee joku accidentti, niin se taipuu, mutta se ei niin kuin murru eikä se mene poikki samalla tavalla niin kuin kromo tekee. Mites tukivarret, onko ne tehty samasta aineesta vai? Kyllä, tukivarret on samaa. Edessä on käytetty sitten sitä siipiprofiilia, niin kuin varmaan kuvasitte äsken. Ja takana on käytetty samaa putkea kaikissa tukivarsissa ja pusrodeissa ja runkoputket kaikki on samaa putkea. Ja levyleikkeenä käytetään sitten kans kovaa teräslevyä. Erikoistilauksena kaikki levyleikkeet tulee laaserilla. Ja nyt on pakko kysyä, kun materiaalitekniikasta puhutaan, että kun se on kuitenkin teräsputki, mutta sitten hitsaussaumojen kestolle on aika kovat vaatimukset, niin minkälaisen aineen kanssa tuota hitsataan? Siihen on oma lankansa olemassa. Mun mielestä sekin on SSAB:n valmistama lanka. Joo. Juuri tälle materiaalille tarkoitettu. Mistä idea ja oivallus tämmöiseen materiaaliin? Tämä nyt ei ole ihan niin kuin joka autotallis tiedossa, että tämmöistä on edes olemassa. No kyllä se nyt on yleistymässä jo, että kiihdytysautojen runkojakin on alettu tekemään tästä putkesta jo. Että silloinhan se oli, kun tätä autoa alettiin tekemään, niin se oli kohtalaisen tuore juttu. Mutta Aholan Mikko sen on keksinyt käyttää sitä materiaalia. Jotenkin ei yllätä. Ei yllätä, joo. Yksi tolleen kiva. Joo. Tämä on kyllä niin racingia kuin racing voi olla. Täällähän on siis taustapeilikin on kameroitten kanssa ja tää on näyttö. Kyllä. Sitten meillä on Motekin näyttö täällä. Täällä on kaikki kontrollit on käden ulottuvilla ja onhan tää nyt sit niin rata-auton ratti kuin voi olla, mutta niin isolta kuin tää auto tuntuu ulkoa päin, niin ei täällä kyllä ylimääräistä tilaa ole yhtään. Ei. On aika ahdas paikka loppupelissä, että pitää muistaa, että me ollaan tuotu tekniikkaa tänne aika paljon sisälle. Eli kuskilla on apupainona siellä bensasäiliö. Sitten siellä on akku. Akkuhan nyt ei paljon paina. Sähköinen ohjaustehostin. Sammutinjärjestelmä. Eli kaikki mahdollinen paino on yritetty saada sinne kuskin viereen ja mahdollisimman alas. Eli painopistettä saatu autossa tiputettu. Ja vielä se ongelma tässä autossa on, että kun moottori on takana, niin keula on kevyt, niin saataisiin se balanssipaino nyt edes tähän keskelle, eikä jätetä tuonne taakse. Oletteko te onnistunut siinä? Ollaan. 50-50? Lähestulkoon 50-50. Aerodynamiikan balanssilla sitä saa nopeuksissa sit kyllä, parannettua, mutta hitaat mutkat on hankalia, jos se painopiste on niinku oikeasti paljon pielessä. Kyllä. Kerro sitten sähköisestä ohjaustehostajasta. Onko se siis tässä rattiputkessa itsessään vai minkälainen järjestelmä se on? Se on öljykiertoinen. Eli sähköhydraulinen. Sähkö, kyllä. Joo. Eli se vastaavasti alkuperäisessä se on tuolla apuhihnan päässä. Joo. Olevana. Ja kyllä. Nyt on siirretty sitten sähköiseen tähän eteen. Kyllä, kyllä. Miten raskas tämä on ajaa silloin, kun aerokuormaa oikeasti tulee? Erittäin raskas. Eli tällä hetkelläkin sähköinen ohjaustehostimen paine ei meinaa riittää sitten. Niissä, sanotaan nyt, että kun nopeus rupeaa olemaan 260-270 kilometriä tunnissa esimerkiksi Botniaringin vasemmassa nopeusmutkassa, niin ihan saa tosissaan vääntää ratti, että kyllä siellä niin kuin hauista pitää olla, että sitä saa väännettyä, että se on niin kova se vastus siellä jo. Että kyllä. Siinä on kumminkin jo downforcea sen verran paljon, että se tekee sen raskaaksi siinä. Ja pehmeä sliksi. Ja sit kun se pito irtoo, niin se irtoo niin kuin näin. Kyllä. Niin sit sun täytyy reagoida siihen näin. Juuri näin. Ja yrittää saada kiinni. Yrittää saada kiinni, joo. Mä katoin sitä Jesse Kruunin inkaaria sieltä lastarausta, kun hän yritti ilman luistonestoa ajaa tämän kanssa. Niin siinä on kyllä niin kuin reaktiotesti. Kyllä. Reaktiotesti, kun se irtoaa, niin... Joo, ja kun se pitäisi vähän pystyä niin kuin ennakoimaan, eli sä oot vähän myöhässä sitten, kun sä tunnet, että se on jo irti, niin sitten se jo pyörähtää. Tällä käy moottori on takana semmoinen niin sanottu pajavasara-ilmiö, eli se pyörähtää sitten se painava mötikkä eteenpäin siinä saman tien. Että... Joo. Jarrujärjestelmä, minkälainen on sun ihanne
tykkäätkö niinku raskaasta ja lyhytliikkeisestä jarrusta vai? Joo, nimenomaan tämä on lyhytliikkeinen jarru. On todella lyhyt, todella. Kokeilen sitä, niin tämähän on niinku puhtaasti painetuntuman lajettava jarru. Joo, kyllä. Eli meillä on reisapsit tässä possin. Joo. Ja hakkaako se polkimeen ihan hulluna? Ei hakka. Tosi vähän tuntee. Sadekelillä tuntee reilusti, mutta että niinku kuivalla kelillä ei. Et ihan semmonen aivan pieni tuntuma tulee sieltä, että ei ole semmonen, että paukuttaa niinku henkilöautolla tuommoisella vakiolla, niin sehän poljin tulee melkein munille asti sieltä, kun se hakkaa. Eli se teknologia on kehittynyt. Mä muistan joskus kauan sitten 90-luvulla, kun DTM-autoihin tuli ABS, niin nehän siis puhuu siitä, että on niinku sääriluut kipeänä sen ajon jälkeen, kun se hakkaa niin paljon polkimeen, mutta joo. Ei se nyt tietysti yllätä, että sekin teknologia kehittyy. Ja sitten se on aika raju toi apsi, että me kärsitään sadekelillä tosi usein siitä, että vasen etupyörä, niin pultti aukeaa. Eli kun se hakkaa niin kovaa se apsi vasten, niin se pultti lähtee aukeaa, eli siinä pitäisi olla vastakierrepultti periaatteessa. Se on vaan sokka laitettava päähän, niin ei tarvi hakea. On mennään muutaman kerran haettu pultti rengasta. Mitäs muuta? Täällä on vaihteen valitsimet on nyt tietysti sit ratin takana, niin onko tämä pneumaattinen järjestelmä nyt sitten, kun puhuttiin siitä paineilmajärjestelmästä? Joo, paineilmajärjestelmällä toimiva. Eli sähköisesti menee viesti painejärjestelmälle ja silloin segmentaali lykätään vaihe sisään. Että onhan meillä täällä kytkin paikaltaan lähtö, eli tällä voi tehdä sen kuuluisan kytkin potkun. niin pääsee liikenteeseen. Eli kytkintä käyttää paikaltaan lähteessä ja saavuttaessa. Siinä on niin kuin kytkimen oikeastaan käyttö. Yes. Ja ratistahan meillä löytyy sitten ne kaikkein tärkeimmät niin kuin ajon aikana tarvittavat säädöt. Eli siellä päästään säätämään alustaa tuosta sinisestä. Eli jumper, joo. Ja sitten saat luistoeston prosentin säädettyyn, eli minkälaisella kulmalla se tavallaan ottaa kiinni, ja sitten se aggressiivisuus, eli minkälainen on sitten, kuin nopea se on, että se tavallaan, että ottaako sillä pehmeästi, vai onko se sitten semmoinen ihan niin kuin veitsellä leikattu isku sieltä kiinni siihen. Sen lisäksi on radio siinä, sitten on niin sanottu boostinappi, eli tarvittaessa, kun on monia ratoja, että tämän downforcein jarruttavuus on niin huima esimerkiksi nopeisiin mutkiin, eli kun sä tähtäät mutkaan, niin se vähän otat kaasusta pois, niin se tiputtaa tosi nopeata äkkiä 50 kilometriä tunnissa vauhtiin. Niin me pystytään tekemään rajoittimella se sinne, että me tiedetään, että toi mutka ajetaan 260 kilometriä tunnissa, ja se on se niin sanottu päivän niin kuin vaikka kolmanneksi nopein kohta. Niin sä pystyt rajoittamaan sen nopeuden siihen 260, pitää kaasun pohjassa, sun ei tarvi rupea niinku sen kanssa kikkailemaan. Ja sitten kun sä tuut pääsuoralle, niin sä voit napilla ottaa sitten sen kaiken teho ja mennä siitä yli. Eli tavallaan vähän semmoinen turvaelementtikin siinä tietyllä tavalla. Siinä on sitten jo vähän niinku tekemistä kierroksella, kun sun pitää muistaa, että mihin mutkaan pannaan mitäkin nappulaa. Ja tää on vähän niinku prosessia jo. Kyllä. Ihan samalla lailla, jos nykypäivänä katsotte formuloita ja inkaarikuvaa, kun kaverilla käy sormet siellä. Kyllä. Se säätää ihan samalla, se säätää sitä alusta, se säätää vaihelaatikkoa, säätää jarrujen kiinniottoa, pehmeyttä. Eli sä pystyt kaikkea säätämään. Meillä ei ole jarrusäätöjä ratissa, että jarru on sitten erikseen tuossa vieressä. Ihan perinteinen balanssisäätö vaijerilla, joka toimii polkimen taakse, eli sillä saadaan balanssia säädettyä ja sitten apsin tartuttavuutta niin sitten napin kautta. Yes. Auton elektroniikka, moottoriohjaus, korinohjausyksikkö, onko tässä PDM? PDM, joo. Kaikki motekkia. Kaikki on motekkia, kyllä. Moottorille niin kuin motekkia. Joo. Ja totta kai motekki lukee sitten tiedon taas alustasta, että alustalla on oma purkkinsa ja sieltä tulee ja apsilla on taas sitten possin oma purkki, mutta yksi paikka koko kaiken. Yes. Sitten vielä löytyi täältä yksi salainen purnukka, niin mitäs täällä on vähän polttoainetta ja muuta? Meillä on siinä polttoainesäiliö, kuivasumppusäiliö ja erillisiä keruusäiliöitä meillä ei ole. Meillä on
allekirjoittanut on suunnitellut tankkilaitteen kokonaan. Meillä on 2 Valpron bensapumppua siellä. Niissä on esisuodattimina tämmöiset Holleyn hydramatit. Ja se toimii ilmeisesti kapillaari-ilmiön avulla. Kun joku nurkka koskee polttoaineeseen, niin pumppu saa aina polttoainetta. Me ei tarvita silloin mitään keruusäiliöitä, kun taas säästetään painossa. Ja polttoainejärjestelmä on suunniteltu siten, että meillä on tässä nämä 2 pikaliitintä. Me saadaan pumpattua tankki aina tyhjäksi, jos tarvitaan. Ja sitten saadaan pumpattua aina tarvittava määrä polttoainetta, ettei tarvitse sitten kuljettaa ylimääräistä polttoainetta mukana. Eli tänne ei mennä jerrypannun kanssa lotraamaan tonne. Joo. Meillä on semmoinen oma tankkausjärjestelmä, pikaliittimet vaan kiinni, niin silloin ei myöskään tule mitään vahinkoja, sitten ei pääse tippaakaan maahan polttoainetta eikä mitään, niin homma on paljon turvallisempaakin sitten. Ja te saatte just sen määrän ainetta, kun te haluatte sinne. Kyllä. Kyllä vain. Polttoaineena tietysti ajetaan etanolilla, RE85. Siellä on pumppuetanoli vai? Ihan pumppuetanoli. Australiassa, kun ei saa pumppuetanolia, niin siellä käytettiin sitten Martini Racingin kisaetanolia. Se on hyvää tavaraa, sillä ei nimittäin nakuanturit antanut yhtään signaalia. Se myös haisee aika tujulle. Me epäillään, että se on todennäköisesti lantrattu johonkin kisapensaan sitten vielä. All right. No niin, nyt on auto esitelty ja sitten esitellään, mitä silloin on tarkoitus tehdä. Eli tehän aloititte tätä rataennätyskampanjaa nyt sitten tuossa viime vuonna. Ja kerro sä nyt, montako rataennätystä Euroopasta pitäisi olla tämän kauden jälkeen? Kyllä, tarkoitus olisi, että me päästäisiin sinne 10, niin kuin on sanottu kaiken kaikkiaan. Eli viime vuonna oli 2 ennätystä, 4 rataa. 2 ei onnistuttu. Pitää muistaa, motorsportti on motorsportti. Aina ei onnistu niissä. Ja tänä vuonna sitten olisi tarkoitus lähteä kiertää Eurooppaa. Eli lähdetään ensimmäisenä takaisin Pärnyyseen, eli Viroon. Viime vuonna oli vaihdelaatikon kanssa ongelmia, eli siellä meni perärikki. Nyt jos ei menisi, kun on uudet kaikki. Sitten sen jälkeen hypätään Ruotsiin, King of Mantorpiin. Käydään siellä ajamassa. Sitten seuraavalla viikolla Norjaan, Kattepilliin, eli Rutskogenin radalle. No sitten palataan Suomeen, tullaan perinteiselle motoparkin festareille. Ollaan siellä. Sitten käydään kauden päätös Suomessa ja Botniaringillä. Sen jälkeen sitten syksy koittaakin ja sitten lähdetään Imolaan, eli lähdetään Italiaan. Käydään Suomessa vähän pizzaa ja käydään ajelemaan siellä Italian rataa. Sieltä suoraan sitten Hollantiin Asseniin. Ja Assenista 2 viikon siirtymällä sitten Nürburgringin GP-radalle taas sitten ajamaan sinne. Tämä on hurja ohjelma, hurja on auto ja hurja on tavoite, mutta me seurataan tätä teidän tiimin YouTube-kanavalla aktiivisesti tänä vuonna, koska jokaisesta rataennätysyrityksestähän tulee video, eikö vaan? Jokaisesta yrityksestä tulee video. Tullaan tekemään video ihan systemaattisesti. Viime vuonna aloitettiin se ja nyt jatketaan sillä samalla. Muistakaa seurata. Eli Audi R81 suhde yhteen seurantaa. Tämä on tässä. Kiitoksia ja moro!